Väinämöisen synti. Ja suuri ja mahtava oli minun pohjoinen kansani. 7 päivää ja 7 yötä virtasi jokisen maan halki, ja 7 päivää kesti joutsenen lento minun maani yli. Sakeina nousivat uhrisavut, kun valmistauduimme suuren puun juhlaan. Oli näet tapana, että joka vuosi auringon ollessa matalimmillaan oli kansani uhrattava suurelle puulle. Sillä ilman sitä jäisi aurinko ikuisiksi ajoiksi nousematta taivaan rannan ylle, niin kuin perimätieto kertoo tapahtuneen suurten jumalattomien jättiläisten aikoihin. Ja myös kansani tietäjät olivat perillä tästä tapahtumasta, sillä pyhien uhrirumpujen kumistessa heidän sielunsa lipuivat ajan aikakirjeen sekaan ja läpäisevät ajattomuuden salaisuudet niin kuin uhrimiekka katkaisee valitun kaulan. Minä tiesin tämän kaiken, salatunkin, sillä olin itsekin valittu jo syntyessäkin, niin kun papit tulivat tarkastamaan minua, he pyhien tuliensa savuista lukivat kohtaloni. Minut oli valittu tämän kurjan kansan pelastajaksi, ja äitini valitti kyyneliään. Hän olisi toivonut, että minäkin olisin aikanani tuonut hänelle esikoiseni tarkastettavaksi, mutta tämä kirottu kohtalo oli valinnut toisin. Myös isäni oli murheellinen, sillä nähdessään sopusuhtaisin ja terveen elimistöni hän ymmärsi, että minusta olisi voinut tulla hänen veroisensa metsämies peuren ja karhujen tappaja ja sturmin ampuja, mutta osani oli toinen. Kun muut lapset taistelivat keihään ja jäljittivät kettuja ja saukkoja kylän lähistöllä, istuin minä opettajani kanssa joen töyrällä ja kuuntelin hänen opastuksellaan hiljaisuuden ääntä. Hän opetti minua vaientamaan ruumiini vaatimuksen. Ja päiväkausia minä istuin ja tuijotin ilmaan, joka oli täynnä lintujen laulua ja suuria koreasiipisiä perhosia. Näetkö mitään? Opettajani kysyi. Näen, minä vastasin. Minä näen lintuja ja perhosia. Minä näen, miten elämä kannattaa niitä suuressa tyhjyydessään. Ja minä näen, miten linnut ja perhoset rakastavat sitä. Hyvä, sanoi opettajani. Mutta tämä ei vielä riitä. Ja taas minä istuin ja tuijotin siihen kirottuun tyhjyyteen, kunnes huomasin siinä eläviä ihmisiä, heidän tunteitaan ja ajatuksiaan. Ja minä näen ihmisten tulevan ja menevän, syntyvät, elävät ja kuolevat. Ja minä näen kokonaisten kansojen syntyvän ja kuolevan pois. Mitä näin? Minun opettajani kysyi. Minä näen, että kaikki on elävää. Minä näen, että oleminen on vain haihtuva muoto. Hyvä, sanoi opettajani. Mutta tämä ei vielä riitä.
Ja taas kuluivat ajat. Vesi virtaa Kemijoissa, linnut ja perhoset lentävät ja nämä ihmistollot syntyvät ja kuolevat ja lähtevät ryppäämään Ouluun. Ja minä raukka näen, miten kaiken takan vallitsee suuri ja järkkymätön laki, miten syy saa aikaan seurauksen, miten korkeat jumalat ohjaavat tätä kaikkea. Ja minä kerroin opettajalleni, mitä näin. Hän oli tyytyväinen. Hyvä, tämä riittää. Olet valittu kansasi pelastaja, hohojaa. Ja siitä alkoi valmistautumiseni suuren puun juhlaan, kun olen ratkaissut tämän elämän arvoituksen ja tiesin myös, mikä olisi sen hinta. Se kuolema, joka vuosi näin, on joku kansamme jäsen uhrattava suurelle elämän puulle, ja koska moneen vuoteen ei ollut sopivia tolvanoita löytynyt, oli kansamme vaipumassa epäuskoon. Metsän riista ei käynyt pyydykseen kuin ennen. Eivätpä ole soturimmekaan urheita kuin ennen. Eivätkä naisemme yhtä sireitä ja uskollisia kuin ennen. Päivää päivältä minua valmistettiin kohtoloni täyttämiseen, ja kun ylimmäisen papin veitsi laskeutui rinnalleni, olin minä jo vaipunut syvään lepoon, niin että pelottomasti ja vapaasti olen valmis pitkälle matkalleni. Viimeisten auringon säteiden kaikotessa suuren puun latvasta minun matkani alkoi. Pelottaa läpäisen nelipäisen hirvien, sen loutas silmät säkeneivät vihaa ja pelkoa, kun minä loitsujani lausuen. Kuljen sen ohi ja myös minä ylitin pimeän virran ja tulisen luolan, eikä pieninkään pelko värähtänyt sielussani. Ohitin viettelisten epätoivon ja petteruuden salit, kun ei minussa ollut mitään, joka olisi vastannut niitä, sillä oli matkalla jumalten luo. Ja lopulta olin kokonaan hävinnyt. Oli vain valo, ja tämä pimeyskin on valo, ja minä olen molemmissa. Silloin minut täytti suunnaton rakkaus. Oli siis sittenkin ollut oikeassa. Rakkaus on kaiken alku ja loppu. Mutta tässä loputtomassa rakkaudessani minut valtasi kaipuu. Ja minä näen, miten kansani tuijottaa laskevaa aurinkoa. Ja minä näen kansani auringon olevan laskemassa. Syvä suru ja myötätunto tuli minun kansani kohtaan. Ja minä aloin laskeutua takaisin aineeseen läpi kiljuvien petojen ja paukkujen tuliovien. Minä palasin verta vuotavaan ruumiiseeni. Minä näen, että aurinko vielä kerran nousee. Avasin silmäni, liikautin kättäni ja nousin ylös alttarilta. Paapi kaatuilivat pelästyksestä maahan, läiset kirkuivat ja miehet pulottivat köyhänsä. Eikä yksikään koira haukkunut, niin täysi hiljaisuus valtasi kylämme, että pyhä uhri savukin pysähtyy paikoilleen.
Väkevimmätkin noidat vapisevat edes, niin kun minä nousen ja puhun. Minä olen palannut isäni luona. Tulin läpi ilman, veden ja tulen, ja nyt olen jälleen täällä. Olen maata teidän kanssanne. Vaan kun minä nyt näen jokaisen läpi. Jos Yynävessä ennen oli korskea soturi, on nyt vain vapiseva neitokainen. Ja missä ennen oli harmaa hapsinen vanhus, on vain tutiseva eukko. Ja minä puhun heille, mun isäni sanoi. He kuuntelevat, sillä he kuulevat samalla, miten heidän isänsä puhuu minun äänelläni heidän sisässään. Minä näen, miten heidän sielunsa kasvavat äärettömiin. Minä näen, miten heidän ajatuksensa kasvavat kristallin kirkkaiksi. Jo tästä päivästä alkaa heimolleni uusi kasvu. Jo siitä päivästä alkaen olen minä kantanut nimeä Väinöinen. Ja niistä päivistä on jo moni muukin kasvanut siihen nimeen, joka on sama kuin iän kaikkinen rakkaus.